Paavali kirjoittaa roomalaiskirjeessä luvussa 7 näin. Ja hän itse eli tämän todeksi. Minä elin ennen ilman lakia, mutta kun käskysana tuli, niin synti virkosi ja minä kuolin. Niin kävi ilmi, että käskysana, joka oli olevan minulle elämäksi, olikin minulle kuolemaksi. Sillä kun synti otti käskysanasta aiheen, petti se minut ja kuoletti minut käskysanan kautta, niin laki on kuitenkin pyhä ja käskysana pyhä, vanhurskas ja hyvä. Eli me ollaan kaikki varmaan koettu tämä ennen kuin me tultiin uskoon. Me ajateltiin, että ainakin suurin osa meistä, että me ollaan oltu ihan hyviä ihmisiä. Ja muistan, mun oma äiti oli aikoinaan, hänkin sanoi, että ei, että hän on ihan hyvä ja hän on kenellekään mitään pahaa tehnyt. Ja, mutta nyt hän on nykyisin, hän on uudesti syntynyt ja uskossa. Mutta kun Jumala antoi lakinsa ihan sen takia, että me nähtäisiin, että meidän hyvyytemme ei kyllä riitä sinne taivaaseen, vaan sinne tarvitaan Kristuksen hyvyys. Ja kun laki tuli meille, niin synti virkosi ja me kuolimme. Me näimme, että me olemmekin ja olimmekin hengellisesti kuolleita. Kävikö jollekin tämmöinen asia omalle kohdalla selväksi? Joo, yhdelle kävi. Ei, useampi. No niin, hyvä. Täällä on useampi, joka on kokenut, että minäkin kuolin. Mullakin kävi, että synti virkosi ja minä kuolin. Eli kun lukee Raamattua, näkee sitä hetkinen, että Raamattu sanoo, että älä valehtele, älä tapa, älä tee huoriin. Ja laki sanoo näin, niin ihminen huomaa, että lihassa hän justiin haluaa tehdä kaikkea tätä. Ja monesti tekee, vaikkei haluaisikaan. Ja tämä on se ihmiskunnan ongelma ja ihmisen hyvyys ei riitä. Eli minä kuolin, kun kohtasin lain. Me olemme kaikki kuolleet, kun me olemme kohdanneet lain ja katsoneet Jumalan sanan peiliä ja huomattu, että sana sanoo monia asioita. Teen näin, minä huomaan, että en mä voi tehdä näin. Tai älä tee näin, niin mä huomaan, että mä teen näin. Ja Paavali joutui itse kokemaan tämän omassa elämässä. Me ollaan kaikki jouduttu kokemaan se, että me emme ole hengellisiä ihmisiä luonnosta. Me olemme luonnollisia ihmisiä, eiks vaan? Ja koska me ollaan luonnollisia, niin me emme voi siirtyä hengelliseen maailmaan ja hengelliseen elämään. Siellä sanotaan Jesajan kirjassa jossain, että jos jumalaton ihminen saa armon, niin oikeuden maassa hän tekee vääryyttä, eikä näe Jumalan korkeutta. Eli sen takia ihmisen täytyy uudesti syntyä, koska hän on hengellisesti kuollut ja luonnostaan kapinoi Jumalaa vastaan. Ja tämä on se ihmiskunnan ongelma. Ja lain tehtävänä on herättää ihminen kuoleman unesta ja itsepetoksesta. Oletko huomannut omassa elämässäsi, että sitä itsepetosta valitettavasti on ollut? Monella eri tavalla. Jeesus sanoi aikoinaan tällä tavalla, näin Johanneksen evankeliumissa 3:19, tämä on tuomio, että valo on tullut maailmaan. Ja ihmiset rakastivat pimeyttä enemmän kuin valoa, sillä heidän tekonsa olivat pahat. Sillä jokainen, joka pahaa, tekee vihaa valoa, eikä tule valoon, ettei hänen tekojansa nuhdeltaisi. Ihmiset rakastaa pimeyttä enemmän kuin valoa. Tähän tuli Hämeenlinnassa hyvin esiin. Te olette kaiken kuullut sen surullisen kuuluisen tapauksen, kun joku nainen suuttui siitä, kun hänen poikansa oli Pekka Simojoen. Kuuntelemassa Pekka Simojoen lauluja koulussa, eikä sitä ollut informoitu. Voi kauheeta, mun lapseni sai kuulla sanoman Jeesuksesta. No, hän ei ollut sitä kuullut, että siellä lauletaan Jeesuksesta. Ja tämä on hyvä esimerkki siitä. Luonnollinen ihminen tänä aikana vastustaa kaikkia hengellisyyttä, ja se vaan voimistuu koko aika. Te olette kaikki nähneet tämän. Se vaan voimistuu koko aika. Ja sen takia me tarvitaan laki, ja me tarvitaan, että laki osoittaa ihmiselle rajat. Kun ihminen tulee uskoon, niin ei hänellä ole vielä sisimmässä rajoja. Laki osoittaa ulkoiset rajat, ja se on tärkeää meille, että meille annetaan ulkoiset rajat. Sitten pikkuhiljaa, kun sana avautuu ja meille tulee sisäiset rajat, niin sitten me aletaan itse jo tietämään, missä ne rajat liikkuu. Ja tämä on tosi, tosi tärkeää.
Me ensimmäinen kuolema on se, että kun me kohtasimme lain, niin me huomasimme, että hetkinen, minähän olen hengellisesti kuollut. Ja seuraava kuolema on sitten tämä, että me kuolemme, kun elämä tulee meihin. Nimittäin kun meidän henkemme syntyy uudesti ja meidän henkemme alkaa elää, niin me huomaamme, että meidän lihamme taistelee henkeä vastaan. Oletko joskus huomannut, että sinulla on pääsi sisällä sisäistä ristiriitaa? Onko jollakin ollut ristiriitaa? Oletko tapellut itsesi kanssa? Joo. Joo, kyllä. Kyllä me tapellaan vielä itsemme kanssa. Se kertoo siitä, että meissä on synti ja sitten vanhurskaus tappelee keskenään. Nimittäin Paavali itse joutui käymään tämän taistelun lävitse roomalaiskirjeessä ja siellä hän kirjoittaa luvussa 6 näin. Sillä jos me olemme hänen kanssaan yhteen kasvaneita yhtäläisessä kuolemassa, niin olemme samoin yhtäläisessä ylösnousemuksessa, kun tiedämme sen, että meidän vanha ihmisemme on hänen kanssaan, eli Jeesuksen kanssa ristiin naulittu, että synnin ruumis kukistettaisiin, niin ettemme enää syntiä palvelisi. Sillä joka on kuollut, se on vanhurskautunut pois synnistä. Sillä hetkellä, kun sinä tulit uskoon, niin Jumalan silmien edessä niin, ja myöskin se, mitä meille tapahtui siinä samassa yhteydessä, me kuolimme pois siitä vanhasta elämästä. Me vanhurskauduimme pois siitä vanhasta elämästä ja me siirryimme elämään uutta elämää. Me elämme nyt uutta elämää Kristuksessa. Eli sinä olet kuollut pois vanhasta elämästä. Eli käytännössä se tarkoittaa sitä, että se vanha syntinen elämä kuoli. Ongelma on se, että kaikki ihmiset, jotka on tullut uskoon, välttämättä ei vielä kaikilla elämäosa-alueilla tiedä sitä, että hänellä on sisäinen Jumalan hengen voima vastustaa syntiä ja elää puhdasta elämää. Vaan meidän tulee kasvaa hengessä, jotta me oppisimme tietämään tarkemmin ja tarkemmin sen. Täällä sanotaan, kun tiedämme sen. Kun tiedämme sen. Vasta kun tiedämme sen, että meille tulee sanan kautta tietoisuus siitä, että uskoon tulemiseen yhteydessä minulle on annettu Jumalan henki ja Jumalan hengen persoona, joka antaa minulle voimaa elää uutta ja puhdasta ja pyhää elämää. Tiedätkö, tässä on aikamoinen ristiriita. Minun on ottanut ihmisiä yhteyttä, uskovia yhteyttä ja sanoo, että ei me voida elää puhdasta ja pyhää elämää. Aina me tehdään syntiä, joka päivä me tehdään syntiä sanoin ja teoin, ei me voida elää puhdasta elämää. No silloin mä sanon tämmöinen henkilö, ei tiedä sitä, että meidän vanha ihmisemme on hänen kanssaan ristiin laulittu, että synnin ruumis kukistettaisiin. Nyt mä kyllä katselen teitä ihan suoraan silmiin. Kato, mitä mieltä te oikein olette tästä asiasta. Joo. Eli kyllä, mä väitän, että niin kuin Raamattu sanoo, että uudesti syntymässä uskova kuolee pois synnin ja kuoleman laista. Eli synti on kuollut ja uusi ihminen elää. Kyllä me tiedämme sen, että tämä on meidän asemamme Kristuksessa. Ja tästä me lähdemme sitten kasvamaan. Kyllä vastausko on tullut elää vielä monenlaisissa synneissä alussa. Kyllä me tiedetään tämä kaikki. Että se on kasvua ja pikkuhiljaa. Mutta ongelma on se, että mä ajattelen näin, että se on ongelma. Ongelmaksi tämä muodostuu silloin, jos uskova ajattelee tällä tavalla näin, että ei, kun me ollaan syntisiä kuria, minun identiteettini on se, että minä olen syntinen kuria. Eli koska minulla on sellainen identiteetti, että mä olen syntinen kuria, niin silloin minä teen syntiä, vaikka olenkin uskos. Mutta jos sä ajatteletkin asiaa toisella tavalla, entä jos sä ajattelisit asiaa niin, että minä olen Jumalan lapsi?
että mä olen Jumalan lapsi ja minä olen vanhurskautunut pois synnistä. Niin kuin tämä Raamattu sanoo, minä olen vanhurskautunut pois synnistä. Niin eikö tämä jo, että ihminen tiedostaa sen, että minä olen syntynyt uuteen asemaan, Jumalan lapsen asemaan, ja minussa asuva Jumalan henki haluaa vaikuttaa minussa niin, että minä rypee joka lätäkössä. Taas mä vähän tarkkailen. Joo. Saa sitten muuten huutaa, että halleluja jos innostuu, mutta ei ole pakko. Ei ole pakko, joo. Joka on kuollut, se on vanhurskautunut pois synnistä. Tiedätkö, että jo 2000 vuotta sitten koko ihmiskunta kuoli Jeesuksen kanssa Golgatan keskimmäisellä ristillä. Kaikki. Koko ihmiskunta kuoli. Mutta vain ne, jotka tulevat uskoon, ovat nousseet ylös Jeesuksen kanssa. Ja tämä on se asian ydin. Ja sen takia on tärkeä asia tämä oivaltaa, että me olemme yhdessä Jeesuksen kanssa yhteen kasvaneita yhtäläisessä kuolemassa. 2000 vuotta sitten meidätkin naulittiin ristille Jeesuksen kanssa. Me kuolimme Jeesuksen kanssa. Ja nyt kun me ollaan tultu uskoon, me myöskin olemme nousseet ylös taivaallisiin. Meidät on asetettu istumaan taivaallisiin Jeesuksen kanssa myöskin. Eli kumpaa puolta katselet itsessäsi? Katseletko sitä vanhaa syntistä lihaa, joka meissä on edelleen olemassa? Vai katseletko sitä uutta sisäistä sydämen ihmistä, joka on yhtä Kristuksen kanssa? Tästä on niin oikeasti kysymys. Eli katsommeko me Jeesusta vai katsommeko me itseämme? Mä olen huomannut, että sellaiset ihmiset, jotka aina sanoo, että me ollaan syntisiä kuria ja aina me tehdään syntiä, niin ihmiset julistaa itseään silloin. Mitä mieltä olette? Kumpaa meidän tulee julistaa? Omaa surkeuttamme vai Jeesuksen suuruutta ja voimaa? Jeesuksen suuruutta. Eikö vaan? Amen. Eli tämä on meidän tehtävämme, julistaa Jeesuksen suuruutta ja voimaa ja Jeesuksen mahdollisuuksia meidän elämässämme. Ja sen takia on tärkeä oivaltaa, että sillä hetkellä, kun me tultiin uskoon, meihin tuli Jeesuksen elämä. Sinuun tuli Jeesuksen elämä. Tänäisestä naapuri sanoi, että hän puhuu nyt sulle. Joo. Meihin tuli Jeesuksen elämä ja me kuolimme sille vanhalle elämälle. Ja nyt koko uskon elämä on kasvua tässä tietoisuudessa, että sä olet kuollut sille vanhalle elämälle ja sinä elät nyt uutta elämää Kristuksen kanssa. Ja Kristus voimaannuttaa, hän antaa armon elää sitä uutta elämää. Amen. Kyllä, tämä on kansan kiihotuspuhe. On. Ihan varmasti on. Eli tämä on toinen kuolema. Ensimmäinen kuolema oli, että me kohtasimme lain ja me huomasimme, että hei, mähän olen hengellisesti kuollut. Ja nyt sitten, kun Jeesus tulee asumaan meihin, kun ensin me pääsemme herätyksen tilaan ja me pyydämme, että Jeesus tulee minun sydämeeni, anna mulle uusi elämä. Ja kun elämä tulee, niin silloin me huomataan se, että hetkinen, että mun lihani, sanasta me huomaamme sen, että minun lihani on kuollut Jeesuksen kanssa. Ja mikä on seuraava vaihe sitten? Eli uudesti syntymä ristiin naulitsee tämän vanhan lihallisen ihmisen. Ja Jeesus sanoi Matteus 10.38, että nyt meidän tulee ottaa joka päivä ristimme. Eikö vaan? Joka päivä ristimme ja siten seurata Jeesusta, koska päivittäinen ristin kantaminen pitää meidän lihamme kuolleena. Ristin kantaja on sellainen henkilö. Mä en tiedä, millainen kuva sulla on ristin kantajasta. Mutta mulla on sellainen kuva ristinkantajasta, että ristinkantaja on ihminen, joka miettii päivittäin erilaisia valintoja tehdessään, että vahvistaako tämä valinta nytten Jeesuksen elämää minussa vai heikentääkö tämä valinta Jeesuksen elämää minussa. Oli kerran yksi kaveri, oli Amerikasta tullut ja hän oli tuolla Hämeenlinnassa, me tehtiin tietupatioita Hämeenlinnan keskustassa ja hänellä oli iso risti. Hän tuli sinne kantain iso ristiä ja se ristin toisessa päässä oli semmoinen
surffilaudan pyörä, ettei se kulu, kun hän kantoi sitä. Ja mä sanoin, että hei, anna mun kokeilla tota. Mä haluan kokeilla, mitä toi risti oikein painaa. Se oli ihan täyskokoinen risti. Ja se oli painava. Ja mä oon pohtinut sitä, että kun Jeesus kantoi ristiä Golgatalla, oliko se täyskokoinen risti vai oliko se poikkipuu? Molemmat vaihtoehdot on mahdollisia, mutta mä itse epäilen, että se oli ihan täyskokoinen risti. Että hän kantoi sitä. Okei. Okay. Mutta se, että tämä on niinku tärkeä asia muistaa edelleen. Nimittäin on olemassa sellaistakin opetusta, ja esimerkiksi Singaporessa yksi kaveri opettaa sillä tavalla näin, että ja jotkut uskon suunnat opettaa niin, että ristiä tarvitaan vain sillä hetkellä, kun me tullaan uskoon, ja sitten me kuoltiin, ja sitten me ollaan kuoltu kokonaan pois synnistä, kokonaan pois lihasta käytännössä. Me emme enää tee ollenkaan syntiä. Oliskin niin. Oliskin niin, joo. Mutta kun se ei ole niin. Me tarvitaan risti joka päivä, meidän tulee ottaa risti joka päivä ja kantaa sitä. Ja ristin kantaminen on, se on muistutus siitä, että me tekisimme oikeita Jumalan tahdon mukaisia valintoja, joka vahvistaisi Kristus elämää meissä. Kolmas vaihe on sitten, että minä kuolin ja sinä kuolit, kun meidät kastettiin vesikasteessa, upotuskasteessa, ja täällä roomalaiskirje 6:1-4 sanoo näin. Mitä siis sanomme? Onko meidän pysyttävä synnissä, että armo suureksi tulisi? Pois se, me jotka olemme kuolleet pois synnistä. Kuinka me vielä eläisimme siinä? Vai ettekö tiedä, että me kaikki, jotka olemme kastetut Jeesukseen, olemme hänen kuolemaansa kastetut? Niin olemme siis yhdessä hänen kanssaan haudatut kasteen kautta kuolemaan, että niin kuin Kristus herätettiin kuolleista isän kirkkauden kautta, samoin pitää meidänkin uudessa elämässä vaeltamaan. Toin sanoen, tämä on kolmas vaihe, kun ensin ihminen uudesti syntyy, häneen tulee Kristuksen antama elämä, niin ihminen oikein tiedostaa sen, että okei, nyt se vanha elämä, se ei enää hallitse minua. Ainakaan kaikilla elämän osa-alueilla, minulla on voima nytten elää uutta elämää. Minun on syntynyt sisäinen halu lukea sanaa. Minun on syntynyt sisäinen halu rukoilla. Minun on syntynyt sisäinen halu ylistää Jumalaa. Mutta mikä on kasteen merkitys? Mitä sinä ajattelet? Tapahtuuko kasteessa jotakin oikeasti konkreettista? Mä juttelin erään pastorin kanssa kerran ja mä kerroin hänelle, että mä olen sitä mieltä, että Raamatun mukaan vesikasteessa, niin se voi katkaista jopa demonisiteitä, että vesikasteessa on voimaa. Hän sanoi, ei pidä paikkaansa, ei se ole vaan ihan tämmöinen symbolinen juttu, että ei siinä Raamattu mitään, ei sitä voida tällä tavalla perustella, että vesikasteessa tämmöistä voimaa olisi. Mitä mieltä sinä olet? Apostolien teoissa täällä on tilanne luvussa 22. Täällä puhutaan tästä. Tämä on tämä Paavalin puolustuspuhe ja hän kertoo siitä, kuinka Ananias tuli hänen luokseen ja silloin kun hän oli juuri uudesti syntynyt, astui hänen eteensä ja sanoi Saulukselle tai Paavalille, saan näkösi jälleen ja sillä hetkellä minä sain näkön ja katsoin häneen. Niin hän sanoi, meidän isiemme Jumala on valinnut sinut tuntemaan hänen tahtonsa ja näkemään vanhurskaan ja kuulemaan hänen suunsa äänen. Sillä sinä olet oleva hänen todistajansa kaikkien ihmisten edessä, sen todistaja, mitä olet nähnyt ja kuullut. Nyt tulee tämä jae 16. Ja nyt mitä viivyttelet? Nouse, puhuda avuksi hänen nimeänsä, anna kastaa itsesi ja pestä pois syntisi. Pestä pois syntisi. Kyllä siinä jotakin tapahtuu, eikö vaan? Aamen. Pestä pois syntisi. Sielun vihollinen edustaa syntiä. Oletteko samaa mieltä? Kyllä. Jos on demonisia siteitä, niin ne voi katketa sillä hetkellä, kun ihminen kastetaan, koska hän tunnustautuu Jeesuksen seuraajaksi. Hänet kastetaan Kristukseen, Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimessä.
Ensimmäinen Pietarin kirja 3.21 sanoo, että vesikaste on hyvän oman tunnon pyytämistä ja se vahvistaa vielä ylösnousemusasemaa siinä, koska ensimmäinen Pietarin kirje sanoo meille näin, että täällä 3.21. Tämä vertauskuvan mukaan vesi nyt teidätkin pelastaa kasteena, joka ei ole lihan saastan poistamista, vaan hyvän oman tunnon pyytämistä Jumalalta Jeesuksen Kristuksen ylösnousemisen kautta. Tämä on mielenkiintoinen tämä viimeinen lause. Ja minä tulkitsen sen sillä tavalla, että kun ihminen suostuu kastettavaksi ja hänet upotetaan sinne kasteen hautaan, hän suostuu kuolemaan sille vanhalle elämälle, niin hän nousee ylös sieltä, eikö niin, uuteen elämään. Ja mikä on se uusi elämä? Se on taivaallinen, hengellinen elämä Kristuksen kanssa. Jeesuksen, Kristuksen ylösnousemisen kautta. Okei. Eli tämä on niin kuin seuraava vaihe. Kun luetaan apostolien tekoja, niin siellä toteutui nämä vaiheet yksi toisensa jälkeen juuri useimmiten tässä järjestyksessä. Eli ihminen vietiin niin kuin kuolemaan sille vanhalle elämälle ja autettiin häntä uskon elämän alussa voimakkaasti, että hän pääsi niin kuin hyvin siihen uskon elämän alkuun. Mä oon vähän surrut sitä, että on olemassa sellaista hengellistä käsitystä, että tietääkö mennään kadulla ja pysäytetään ihminen ja sanotaan, että luetaan lyhyitä tietoa tälle ihmiselle ja sitten sanotaan, että voitko sanoa minun perässäni, että Jeesus Kristus on Herra. No sitten kun hän sanoo, no niin, nyt sä olet sitten Jumalan lapsi ja nyt sä oot tullut uskoon ja nyt sä oot saanut ikuisen elämän. Hei, hei. Ja sitten niitä ei näy seurakunnassa. Ei se ihan tällä ystävä toimi. Tai minä en ole ainakaan nähnyt sen tällä tavalla toimivan. Vaan mä uskon, että ihminen kun tulee uskoon, niin häntä tulee auttaa uskon elämän alussa etenkin, että hän pääsisi eroon siitä vanhasta elämästä ja hän pääsisi sisään siihen uuteen elämään. Että hänet voitaisiin oikein juurruttaa siihen. Ja tähän liittyy myöskin sielun hoito oleellisesti. Aamen. Joo. Sydämen uskolla tullaan vanhurskaaksi ja suuntumuksella pelastaa. Joo, kyllä. Eli ihmisen täytyisi niin kuin päästä siihen sellaiseen, että hän itse alkaa suullaan tunnustamaan ja myöskin hänen elämästä alkaa näkymään se, että hän on aidosti tullut uskoon. Jaakobin kirja kertoo meille näin, että usko ilman tekoja on kuollut. Eli kyllä se uskon täytyy näkyä meidän elämästä, näkin jollakin tavalla, eikö vaan? Jonkinlaisina puheina, tapoina ja näin poispäin. Ja sen takia tämä on kolmas kuoleman vaihe ja mä uskon, että suurin osa meistäkin on käynyt vesikastella. Jos et ole, niin mä kehotan sinua harkitsemaan oikein syvällisesti tätä. Tämä on tosi tärkeä. Mä olen kastanut yhden luterilaisen papinkin. Et kyllä, papikki on joskus joutunut oikein pohtimaan uudestaan, että tämä upotuskaste on oikeasti tärkeä. Mm-hmm. Ja sen takia kannattaa pohtia. Mikä se olisi sitten neljäs kuoleman vaihe? Minä kuolin, kun täytyin pyhällä hengellä. Sinä kuolit, kun täytyit pyhällä hengellä. Kun henkikaste tulee, niin hengellä te kuoletatte ruumiin teot, eikö niin? Aamen. Kun sinä täytyy pyöllä hengellä ja saat kielläpumisen lahjan, niin siinä tulee voimaa siihen, että henki alkaa kuolettamaan sitä vanhaa ihmistä, sitä vanhaa elämää. Että se vanha elämä heikkenee koko aika. Tämä on prosessi, tämä on tie. Tämä on tiellä kulkemista ja se vaatii myöskin kärsivällisyyttä. Kun Apollos oli Korintossa, tuli Paavali kuljettua läpi ylämaakuntien Efesuun ja tapaili siellä muutamia opetuslapsia. Hän sanoi heille, saitteko pyhän hengen silloin, kun te tulitte uskoon? No tietenkin he sai. He sisäistivät pyhän hengen silloin, kun he tulivat uskoon. Mutta selvästikään heille ei ollut opetettu tätä asiaa. Niin he sanoivat hänelle, emme ole edes kuulleet, että pyhää henkeä on olemassakaan. Ja Paavali pani kätensä heidän päälleen, tuli heidän
päällensä pyhähenkiä ja puhuivat kielillä ja ennustivat. Nyt tämä, mitä Paavali tekee näille opetuslapsille, niin se oli vielä enemmän. Sillä hetkellä, kun sinä tulit uskoon, niin tietenkin sinä sisäistit pyhän hengen persoonan, eikö niin? Mutta sitten, kun sinä täytyt pyhällä hengellä, niin pyhän hengen voima tuli sinun yllesi. Ja kun pyhän hengen voima tulee ylle ja ihminen alkaa puhumaan kielellä, mikä on yksi merkki siitä, että ihminen on saanut henkikasteen. Mutta se ei ole ainoa merkki. Kyllä joku voi täyttyä pyhällä hengellä ja saada voiman ja silti ei ala puhumaan kielillä, jos hän ei ole tietoinen siitä. Mä olen tavannut tällaisenkin uskovia. Ettei kannata sanoa, että se on ainoa merkki, mutta se on erittäin tärkeä lahja, kielellä puhumisen lahja. Ja jos sulla ei ole tätä lahjaa vielä, niin tee semmoinen päätös, että minä en mene tosta ovesta ulos ennen kuin mä puhun tänään kielillä. Aamen. Kannattaa olla välillä vähän radikaalikin. Eiks vaan? Kyllä. Joo. Sä voit tehdä sen päätöksen ja me voidaan yhdessä rukoilla, että saisit kielellä puhumisen lahjan. Monta kertaa kun ihmiset soittaa, jos on sieluhoidollisia puheluita ja näin, mä kysyn, että onko sulla kielellä puhumisen lahja? Ei oo. No onko sä halunnut sitä? En oo halunnut. Silloin mä en rukoile tämmöisen ihmisen puolesta. Koska ihmisellä täytyy olla sisäinen halu. Todellinen kaipaus. Sitten hän saa sen, ihan varmasti. Koska etsivä löytää, anova saa ja kolkuttavalle avataan. Ihan varmasti. Ja se on erittäin tärkeää saada tämä henkikaste. Sillä jos te lihan mukaan elätte, pitää teidän kuolemaan. Mutta jos te hengellä kuoletatte ruumiin teot, niin te saatte elää. Kun sä puhut kielillä tai ylistät Jumalaa, palvot häntä, luet psalmeja ääneen ja näin poispäin, niin sä täytyt hengellä ja henki kuolettaa lihaa. Henki kuolettaa lihaa. Ja se on yhtä kuin sitä ristin kantamista joka ikinen päivä, ristin ottamista Jumalan hengen voimalla. Ei hengellistä elämää voi elää omalla voimallaan. Onko joku kokeillut? Itse asiassa varmaan aika monetkin on kokeillut uskoelämää alussa ja todennut, että eihän tästä tule yhtään mitään. Siihen tarvitaan hengen voimaa, eiks vaan? Eli täytyy antaa täyttää itsensä pyhällä hengellä yhä uudelleen ja uudelleen. Minä sanon, Paavali kirjoitti galataisille, vaeltakaa hengessä niin ette lihan himoa täytä. Eli kun Jumalan henki täyttää meidät, Jumalan henki kuolettaa sitä vanhaa ihmistä ja voimaannuttaa sinun sisäistä sydämen ihmistäsi uutta luomusta. Ja se on se todellinen Kristuselämä, joka haluaa murtautua esiin, haluaa tulla näkyväksi meistä koko aika. Ja kun me elämme Kristuselämää, niin silloin mä väitän näin, että silloin me olemme todella onnellisia. Mua vähän niin kuin mietitytti, kun suomalaiset ja Suomen kansa on valittu ties kuinka monen kerran maailman onnellisin kansa. Mm. Ja sitten perhesuuden väkivaltaa on kanssa, ollaan silläkin alueella ihan huipulla. Niin miten nämä kaksi käy oikein yhteen? Mitä mieltä on? No siellä on käytetty sellaisia kriteerejä, että meillä on hyvä koulutus ja mä väitän, että meillä oli hyvä koulutus. Ja sitten siellä on ollut semmoisia sosiaaliturva ja tällaisia, nämä on kaikki hyviä asioita. Mistä tulee todellinen onnellisuus? Kun ihmisiä on haastateltu tuolta, ihan uskomattomia ihmisiä haastateltu kadulla ja heiltä on kysytty, että mitä sinä kaipaisit elämääsi enemmän? Niin melkein kaikki on kuulemma vastannut sillä, että mä voisin olla onnellinen. Jeesus antoi 8 autuaaksi julistusta silloin aikoinaan siellä vuorisaarnassaan. Autuaita ylionnellisia ovat. Ja hän kertoi, miten ihminen voi tulla onnelliseksi. Ja tärkein asia, mä väitän, että ainakin minun pitää onnellisena se, että mä saan olla täynnä pyhää henkeä ja rakastaa oman vaimoani ja pysyä hyvissä väleissä minun rakkaani kanssa, eikö niin? Joo. Se on nimittäin semmoinen juttu, että uskova, joka elää lihassa,
niin kyllä, siinä tulee kuulkaa ongelmia puolison kanssa. Tai että toinen osapuoli on uskossa ja toinen ei. Niin ei, se on ihan sama kuin kaksi uskovaa ja molemmat rakastaa Jeesusta. Tietenkin on, kun sinä täytyt pyhällä hengellä ja alat elämään ja Kristus alkaa tulee sinusta esiin, niin mä uskon, että se on kaikkein suurin mahdollisuus silloin, että se toinen osapuoli löytää myöskin Jeesuksen. Taas mä vähän tarkkailen. Mitä mieltä olet? Siellä onko se Pietari, joka kirjoitti, että vaimojen vaelluksenkin kautta voidaan aviopuoliset sanoittakin voi. Se tulee juuri sitä kautta, kun me täytymme Jumalan hengellä. Ja tänäänkin tämän puheen jälkeen niin pyrimme täyttymään pyhällä hengellä ja pyrimme uppoutumaan siihen profetaalisuuteen ja etsimme sitä profetaalisuutta ja annamme Jumalan hengen innoittaa meitä. Sovitaanko näin? Joo, hyvä. Mikä on seuraava vaihe, että me voimme kuolla yhä enemmän ja enemmän itsellemme? Koska nämä vaiheet, mitä mä nyt toin, nämä periaatteessa voi toteutua jo yhden päivän aikana ja ne on toteutunutkin apostolisina aikoina. Että ihminen tuli herätyksen tilaan, otti Jeesuksen vastaan ja sitten hänet kastettiin saman tien ja sitten hänet saman tien täyttyi pyhällä hengellä. Että se kaikki on mahdollista, että se voi tapahtua niin nopeasti. Ja se on niin kuin hyvä perusta uskon elämälle. Seuraava vaihe on se, mitä me ollaan niin kuin vaimon kanssa sielunhoidollisesti paljon nähneet ja tehty sielunhoitotyötä. Tämä on nimenomaan se, että me kuolemme, kun meissä olevia mielenlinnakkeita aletaan purkamaan. Nimittäin näitä mielenlinnakkeita ja tunnelukkoja näyttää olevan uskovissakin aika paljon. Ja mielenlinnakkeet ovat Jumalan sanan vastaisia arvoja, asenteita, motiiveja. Vaikka me vaellammekin lihassa, emme kuitenkaan lihan mukaan sodi, sillä meidän sota-aseemme eivät ole lihalliset, vaan ovat voimalliset Jumalan edessä hajottamaan maahan linnoituksia. Me hajotamme maahan järjen päätelmät. Logismos tarkoittaa mielikuvia, erilaisia arviointeja eri asioista, maallisista asioista, hengellisistä asioista, erilaisia tuomioita, mitä me voimme langettaa itsellemme tai toisillemme. Ja sitten jokaisen varustuksen hypsooma, jokaisen korkean rakennelman esteen, pilvilinnan, mitä ihmisillä voi olla, joka nostetaan Jumalan tuntemista vastaan ja vangitsemme jokaisen ajatuksen kuuliaiseksi Kristukselle. Ja olemme valmiit rankaisemaan kaikkea tottelemattomuutta, kunhan te ensin olette täysin kuuliaisiksi tulleet, kirjoitti Paavali korinttolaisille. Toisin sanoen, tämä on seuraava vaihe, nimittäin nämä mielenlinnakkeet on sellaisia ajatusmalleja, joita meillä on ollut lapsuudesta saakka. Me ollaan opittu toimimaan tietyllä tavalla. Ne on voinut olla suojautumiskeinoja vaikeissa tilanteissa, jos meidän vanhempamme ei osannut käsitellä ja kasvattaa meitä oikein. Siellä on voinut olla hyväksikäyttöä, siellä on voinut olla tällaista liian voimakasta kurittamista. Siellä on voinut olla väheksymistä, siellä voi olla monenlaisia asioita, että kunnollinen kiintymyssuhde omiin vanhempiin ei ole päässyt syntymään. Ja sitten siellä on tullut tämmöisiä järjen päätelmiä ihan lapsuudesta saakka, ja kun ihminen tulee uskoon, niin ne isän ja äidin ja opettajien ja koulussa koulukiusaaneiden henkilöiden sanat pyörii meidän mielessä edelleen. Ja ne estää meitä täyttymästä pyhällä hengellä. Ja sen takia ne pitää purkaa pikkuhiljaa pois. Se tarvii joskus sielun hoitoa tai sitten yksinkertaisesti hiljentymistä Herran edessä. Tiedätkö, että sinä kohtaat itsesi, kun sinä hiljennyt Herran edessä? Salmi 37:7. Sä olet ihan hiljaa ja hiljennyt ja puhut vaan mielessäsi hiljaa Jeesukselle, että Jeesus, tässä mä olen. Kiitos, että pyhän henkesi kautta nostat minun tietoisuuteeni, että minkälaisia patoutuneita tunteita minulla on.
minkälaisia Jumalan sanan vastaisia ajatusmalleja minulla on, minkälaisia käsittelemättömiä traumoja minulla on. Kiitos Pyhä Henki, että nostat minun tietoisuuteeni, jos siellä on jotakin sellaista vihaa, katkeruutta, että mä en ole antanut anteeksi kaikille minua vastaan rikkoneille. Ja Pyhä Henki nostaa ne esiin, ja tänään me tullaan tätäkin harjoittelemaan, jos te olette asiasta samaa mieltä. Joo, niin voidaan tätäkin harjoitella. Tiedättekö, että uskon elämässä voi asioita harjoitella? Paavali sanoi Timoteukselle, harjaannuta itseäsi jumalisuuteen. Ja sen takia, kun ihminen hiljentyy, niin hän kohtaa ensin omassa alitajunnassaan olevan metelin. Ja omassa mielessään olevan metelin. Ja Jumala, meteli tulee näistä mielen linnakkeista. Käsittelemättömistä asioista ne saa aikaan metelin. Ja nyt kun ihminen alkaa Jumalan hengen ohjauksessa tai sielunhoitajan ohjauksessa, niin purkamaan sitä meteliä, niin sen lopputulos on Jumalan rauha, joka on kaikkia ymmärrystä ylempi, on varjeleva sinun sydämesi ja sinun ajatuksesi Kristuksessa Jeesuksessa. Eli kun Jumalan tahto on se, että kun sinä menet ja alat rukoilemaan ja hiljennyt Herra edessä, että sä löydät täydellisen levon ja rauhan. Jos sä et vielä löydä sitä tällä hetkellä, niin Jumala haluaa viedä sinua kohti tätä rauhaa. Uskotko tämän? Joo. Tämä on erittäin tärkeä asia. Nimittäin mä olen huomannut, kun mä tulin uskoon, niin mulle sanottiin tällä tavalla näin, että kun ihminen tulee uskoon, niin hän kuolee sille vanhalle elämälle, niin häneltä puretaan saman tien pois kaikki. Ei tarvitse ruveta yhtään kaiveleen enää niitä menneisyyden lantakasoja, että ne on kaikki poistettu ja sä elät ihan uutta elämää ja halleluja. Ja mä ajattelin, että joo, ihan hyvä, mutta kun toi ei toimi käytännössä. Se ei vaan toimi käytännössä. Vaan yksinkertaisesti siellä on monenlaisia negatiivisia muistikuvia vielä mielessä. Onko joku havainnut tämmöisen asian elämässä? Joo, kyllä minä ainakin olen. Ja meni useampi vuosi, kun Jumala opetti mua hiljentymään Herran edessä, niin olemaan ihan hiljaa ja kohtaamaan sen menneisyyden rohkeasti Pyhän Hengen kanssa. Ei yksi. Pyhä Henki on muuten aika mahtava sielunhoitaja. Amen. Joo. Ja sen takia Jumala haluaa, että me tunnistetaan Jumalan sanan vastaiset arvot, asenteet ja motiivit. Ja tunnelukko tarkoittaa yleensä sitä, että ihminen on ylireagoiva, impulsiivinen, tunneohjautuva ja ylireagoi eri tilanteissa. Ja hän voi ylireagoida aggressiivisesti, hän voi ylireagoida pakenemalla paikalta kriisitilanteissa. Hän voi ylireagoida sillä, että hän hiljenee ja on ihan hiljaa. Ja kun toinen yrittää keskustella, niin hän loukkaantuu, hän on ihan hiljaa, ei suutansa avaa. Se on tunnelukko usein lauennut. Hän voi alkaa vitsailemaan. Kun pitäisi aikuismaisesti keskustella siitä kriisitilanteesta, niin tunnelukkoinen ihminen alkaa vitsailemaan, koska hän ei voi eikä halua käsitellä sitä asiaa, kun se tunnelukko on lauennut. Ja nämä on niitä yleisimpiä tapoja, mistä voi tiedostaa, että ihminen on tunnelukkoinen ja se tunnelukko on siinä tilanteessa lauennut. Ja nämä on juuri nämä mielen linnakkeet aiheuttaa näitä. Siellä on patoutuneita tunteita, ihminen, jonka tunnemaailma on patoutunut sisälle, siellä voi olla vihaa, siellä voi olla katkeruutta, niin ihminen, se estää häntä täyttymästä Pyhällä Hengellä. Mitä enemmän purat näitä pois, niin sitä nopeammin täytyt Pyhällä Hengellä, sitä mahtavammin täytyt Pyhällä Hengellä, sitä voimakkaammin täytyt rauhalla ja sun on hyvä olla itsesi kanssa. Kuka kaipaa enemmän hyvää oloa itsensä kanssa? Hyvä. Niin minäkin. Joo. Ja tämä on se vaihe, tärkeä vaihe, ja kannattaa pitää mielessä, Jumala haluaa vapauttaa näistä. Seuraava vaihe uskova kuolin prosessissa on se, että me kuolemme, kun totuus alkaa paljastumaan sanasta.
sana alkaa valaisemaan totuutta meille tarkemmin ja tarkemmin, ja me alamme näkemään, että millä elämän osa-alueilla me taistelemme sanaa vastaan. Millä elämän osa-alueilla me emme tottele vielä Jumalaa. Oletko huomannut itse, että sinulla saattaisi olla vielä jollakin elämän osa-alueella sellaisia piirteitä, että sä et ihan kaikessa aina tottele Jumalaa. Ei tarvitse nostaa kättä. Mutta tällaisia alueita voi olla. Ja Paavali kirjoitti kolossalaisille näin. Jos te siis olette herätetyt Kristuksen kanssa, niin etsikää sitä, mikä on ylhäällä, jossa Kristus on, istuen Jumalan oikealla puolella. Olkoon mielenne siihen, mikä ylhäällä on, älköön siihen, mikä on maan päällä. Huomatkaa, sillä te olette kuolleet. Te olette kuolleet. Ja teidän elämänne on kätkettynä Kristuksen kanssa Jumalassa. Kun Kristus meidän elämämme ilmestyy, silloin tekin hänen kanssaan ilmestytte kirkkaudessa. Kuolettakaa siis maalliset jäsenenne. Haureus, saastaisuus, kiihko, paha himo ja ahneus, joka on epäjumalan palvelusta, sillä niiden tähden tulee Jumalan viha. Eli näiden syntien tähden voi tulla siis Jumalan viha uskovankin ylle, jos uskova harjoittaa haureutta, saastaisuutta jollakin elämän osa-alueella, kiihkoa, pahaa himoa, ahneutta ja näin poispäin. Eli kuolettakaa siis maalliset jäsenenne. Miten se tapahtuu käytännössä? Siten, että kun me luetaan Jumalan sanaa ja me tiedostamme, mikä on oikein, mikä on totta, niin me mielessämme teemme muutokset. Okei, mä olen nyt katsellut tähän asti, mä oon katsellut semmosia esimerkiksi, mä tiedän uskovia, jotka katsoo, on tunnustanut, katsoo pornoa, katsoo kauhuleffoja. Mä ajattelin, että pahinta voi, mitä voi melkein tehdä omalle uskoelämälleen, katsoa kauhuleffoa tai pornoa. Se on todella tuhoaa uskon elämän nopeasti. Ja sen takia, kun ihminen tunnistaa sanan kautta, että hei, toi on väärin, toi mitä mä teen on väärin, toi saa aikaan sen, että mun yhteyteni Jumalan henkeen katkeaa, minä haluan tehdä mielenmuutoksen tällä alueella, minä siis kuolen sille vanhalle käyttäytymiselle. Onko tämä ymmärrettävää? Joo. Ja sen takia Paavali kirjoittaa, että kuolettakaa siis maalliset jäsenemme. Kuolettakaa. Ja mitä tahansa Jumalan henki, kun ohjaa meitä, Jumalan henki näyttää meille, mitkä asiat eivät ole hyväksi meidän uskoelämällämme. Ja kun me tottelemme Jumalan henkeä, niin me pääsemme koko aika eteenpäin. Vanha kuolee pois, uusi kasvaa ja voimistuu koko ajan. Tämä on niin kuin kaksisuuntainen prosessi. Ja mä olen kohdannut ihmisiä, ja joilla on niin kuin esimerkiksi vaikeita ylireagointia, noita tunnelukkoja esimerkiksi. Että heillä on voimakasta impulsiivisuutta ja ei pysty oikein hallitsemaan omaa käyttäytymistään. Ja sanonut, yrittänyt vakuuttaa heille, että vapautuminen on kaksisuuntainen. Se on ensinnäkin sielunhoidollisesti käsitellään niitä vanhoja traumoja, niitä vanhoja asioita, mitkä on vielä käsittelemättä. Ja sitten myöskin pyritään Jumalan sanan kautta vahvistamaan sitä uutta sisäistä ihmistä, että se kasvaa ja vahvistuu hengessä. Tällaiseen prosessiin ei uskomaton ihminen voi mennä. Uskomatonta ihmistä voidaan auttaa sieluhoidollisesti, mutta hän on sisäisesti, hengellisesti kuollut. Eli hän ei voi vahvistua sisäisesti samalla tavalla kuin uskova. Ajattele, minkälaiset potentiaaliset mahdollisuudet sinulla on päästä eroon kaikesta sisäisestä ristiriidasta. Tähän väliin sopii ainakin kaksi hallelujaa huutta. Joo, kyllä. Eli me muutumme mielemme uudistuksen kautta. Mielen uudistus tarkoittaa sitä, että sä omaksut uusia ajattelutapoja. Uusia tapoja ajatella. Ja kun ihminen alkaa ajattelemaan uudella tavalla ja pikkuhiljaa pienin askelin tekemään uusia toimintamalleja elämässään, niin aikaa myöden, kun menee viikko, kun menee kaksi viikkoa, menee kuukausi, niin tulee jo isoja muutoksia. Pieniä muutoksia
ensi alkuun. Mä oon aina siunannut se, kun mä luin kerran kun eräs narkomaani kertoi, mä luin tämän jostakin, että Jeesus ilmestyi hänelle. Ja sanoi tälle narkomaanille, että kun tämä narkomaani sanoi Jeesukselle, että ei hän pääse näistä huumeista eroon, ei sitten millään. Niin tiedättekö, Jeesushan olisi voinut vapauttaa tämän henkilön ihan yhtäkkiä. Mutta hän sanoi tälle miehelle näin. Kun seuraavan kerran sulle tulee halu ottaa huumeita, niin vastusta sitä halua 5 minuuttia rukoilemalla. Vastusta. Älä anna heti periksi synnille, vaan vastusta sitä 5 minuuttia. Jeesus ei sanonut, että tunnin rukoile, ei, vaan 5 minuuttia. Sitä hän sanoi, että seuraavan kerran, kun sä huomasi, että sä pystyitkin vastustamaan sitä kiusausta 5 minuuttia, niin vastusta seuraavalla kerralla 10 minuuttia. Ja sitten kun sä huomaat, että hetkinen, että nyt mä pystyin vastustamaan 10 minuuttia, niin oman arvon tunto ihmisessä alkaa pikkuhiljaa kasvaa, että hei, en mä olekaan aivan täysin synnin orja, vaan minussa onkin sisäistä voimaa vastustaa kiusausta ja vastustaa perkeleitä. Ja sitten pikkuhiljaa, seuraavalla kerralla 20 minuuttia, sitten puoli tuntia. Eli pikkuhiljaa, tämmöisen ohjeen Jeesus antoi, mun mielestä oli mahtava ohje. Se oli mahtava ohje. Eikä tarvinnut omin voimin vastustaa, vaan rukouksessa. Kiinnittää se huomio pois siitä synnistä ja kääntää se Kristukseen. Mitä äidit tekee, kun he menevät pikkutyttöjensä kanssa karkkihyllyn eteen. Ja pikkutyttö sanoo, äiti, nyt mä haluan ton karkkipussin ja mä haluan sen ihan varmasti ja mä haluan sen heti. Ja jos et sä anna sitä mulle, mä saan itkupotkuraivariin. Niin mitä äiti tekee tuommoissa tilanteessa? Itse asiassa mun pitäisi kysyä äidiltä. Joo. Ja pitäisi kysyä tältä tytöltä. Joo. Mutta mä ajattelen näin, että yksi hyvä keino olisi sanoa sille pienelle tytölle, että kato, tuolla on pupu Jussi. Tuolla se juoksi justi, mennään katsomaan äkkiä sinne niin. Kääntää se huomio pois siitä karkista johonkin muuhun, eikö vaan? Eikö se voisi olla hyvä konsti? Ei, no jos siellä on pupu Jussi esimerkiksi. Niin siellä leluhyllyssä tietysti voi johtaa siihen, että sitten äiti on tuosta se pupu Jussi. Mutta... Okei. Okay. Mutta te ymmärrätte pointin joka tapauksessa. Huomio pois siitä, mikä synnyttää ja vahvistaa sitä kiusausta johonkin muuhun, eli Jeesukseen yksinkertaisesti. Eli tästä on niin kysymys. Ja tämän takia Jumalan henki auttaa meitä meidän heikkoudessamme. Ja nyt sitten, kun me olemme päässeet kasvamaan uskossa, ja Jumalan henki on päässyt purkamaan meiltä pois näitä sisäisiä yllykkeitä, niin sitten Paavali jatkaa ja sanoo näin. Mutta jos me olemme kuolleet Kristuksen kanssa, niin me uskomme saavamme myös elää hänen kanssaan. Tietäen, että Kristus sitten, kun hänet kuolleista herätettiin, ei hän enää kuole, kuolema ei enää häntä vallitse. Sillä minkä hän kuoli, sen hän kerta kaikkiaan kuoli pois synnistä. Mutta minkä hän elää, sen hän elää Jumalalle. Niin, tekin pitäkää itsenne synnille kuolleina, mutta Jumalalle elävinä Kristuksessa Jeesuksessa. Eli niillä elämän osa-alueilla, jolla sinä olet kuollut vanhalle elämälle ja elät nyt uutta elämää, niin Jumala sanoo sinulle ja minulle, meille kaikille, pitäkää itsenne synnille kuolleina. Eli sä olet päässyt auktoriteettiasemaan siihen vanhaan nähden. Se synti ei enää hallitse sinua, sinä hallitset nyt sitä. Niin sinä olet voittajan asemassa sillä elämänosa-alueella. Voi olla vielä joitakin muita elämänosa-alueita, jotka hallitsee meitä, mutta meidän tulee pitää ne elämänosa-alueet synnille kuolleina, joista Jeesus on vienyt meidät voittoon. Eikö vaan? Ja pikkuhiljaa näin me kuolemme käytännössä pois synnistä ja meidän elämämme on nyt henkeen ja hengessä yhtä Kristuksen kanssa ja me elämme hengellistä elämää.
kaikilla niillä elämän osa-alueilla, joilla kuolet pois synnistä, sinä elät hengellistä elämää yhdessä Kristuksen kanssa. Taivaassa, taivaallisissa. Ja tämä on, niin kuin, tämä on niin kuin mahtava asia. Ensimmäinen korinttolaiskirja 6.17, joka yhtyy Herraan, on yksi henki hänen kanssaan. Tästä mä puhun nyt seuraavassa opetuksessa sitten vähän enemmän, käsittelen tätä niin kuin hengen näkökulmasta. Elikkä kun sinä tiedostat, millä elämän osa-alueilla sinä olet kuollut vanhalle käyttäytymistavallesi, tämä voi olla myöskin jotakin esimerkiksi parisuhteessa, miehen ja vaimon välillä tai kotona, tietty käytösmalli. Eli otetaan, se voi olla joku ärsyttävä tapa. Voiko aviopuolisoilla olla ärsyttäviä tapoja? Mitä mieltä olette? Voiko olla semmoisia ärsyttäviä tapoja, kun vaimo sanoo, missä se veitsi nyt taas on? Sen paikka on tossa ja mies on laittanut sen johonkin ihan muualle ja sitten se vaimo ei löydä sitä. Etkö sä nyt ymmärrä? 20 vuotta on naimeksi, ymmärrä sen paikka on tossa. Joo. No mitä tehdä näissä tilanteissa sitten? Muuttaa sitä käytösmallia, no joko mies tajuaa, että okei, mä laitan sen tohon, tai sitten toinen vaihtoehto, että vaimo ajattelee, no olkoon, ei toi miehen rantti kuitenkaan opi tuossa, niin olkoon nyt sitten. En mä nyt meistä puhu. Mutta se, että kun Jumala kasvattaa meitä, niin hän kasvattaa meitä kohti nöyryyttä. Nöyryys on taipuisuutta, sitä, että ihminen on niin jäykkä ja jyrkkä kaikissa asioissa, vaan hän on valmis taipumaan. Ja mä uskon, että avioliitossakin tarvitaan semmoista niin kuin joustavuutta. Mitä mieltä olette? Joustavuutta. Se jyrkkyys ja jäykkyys on paha. Ja mä ajattelin myöskin meidän suhde liitto Jeesuksen kanssa. Se nimenomaan Jeesus kasvattaa meidän nöyryyttä, taipuisuutta, joustavuutta kohti. Että ei ihminen ole niin jyrkkä mielipiteissään ja ole valmis jyräämään muita, vaan hän on valmis kuuntelemaan ja taipumaan monissa eri tilanteissa. Okei. Ja sitten vielä viimeisenä ajatuksena on tämä, että me pysymme kuolleina, kun me vastustamme persoonallista kuolemaa, eli sielun vihollista. Ja mä tein merkittävän löydön kerran, siis itselleni merkittävän löydön kerran, kun mä tutkin tätä vähän tarkemmin tätä kohtaa. Paavali kirjoittaa näin efesolaisille. Lopuksi, vahvistukaa Herrassa ja hänen väkevyytensä voimassa. Pukekaa ylleni Jumalan koko sota-asu, voidaksenne kestää perkeleen kavalat juonet. Kuka uskoo, että sielunviollinen asuu myös Suomessa, ei vain Afrikassa? Joo, hyvä, hyvä. Sillä meillä ei ole taistelu verta ja lihaa vastaan, vaan hallituksia vastaan, valtoja vastaan, tässä pimeydessä hallitsevia maailmanvaltioita vastaan, pahuuden henkiolentoja vastaan taivaan avaruuksissa. Ja löytö tuli, kun mä tutkin alkutekstiä kreikan kieltä, nimittäin hallitukset. Sana on arche, tarkoittaa alkua, liikkeelle panevaa voimaa, alkusyytä. Pysähdypä miettimään. Alkusyytä. Meillä on taistelu, ei ole taistelu edes omaa virta ja lihaa vastaan, vaan hallituksia vastaan, jotka ovat alkusyy kiusauksille, kun ne tuo kiusauksensa, oman voimavaikutuksensa, omat ajatuksensa, omat tunteensa meidän lähelle ja synnyttää meissä haluja toimia Jumalan tahdon vastaisesti. Sitä se tarkoittaa. Toisin sanoen, sinä pysyt kuolleena itsellesi ja elät Jeesukselle, jos ymmärrät, vastustakaa perkelettä, niin se teistä pakenee. Eli meidän tehtävä ei ole alistua vihollisen painostuksen ja uhkauksen ja kaiken kiusan edessä, vaan alkaa vastustamaan perkelettä. Kuinka perkelettä vastustetaan? Jeesuksen nimessä ja veressä.
Kyllä, varsinkin jos se ilmestyy meille. Ja sitten toinen vaihtoehto on myöskin, keskitämme huomiomme Jeesukseen, ylistämme ja kiitämme Jeesusta. Ja kyllä, joskus joutuu käskyttämään vihollista. Kyllä, näin se on. Ja kielillä puhuminen on erittäin tehokas ase vastustaa perkeleistä. Erittäin tehokas ase. Meillä ei ole taistelun lihaa ja verta vastaan, vaan hallituksia vastaan, valtoja vastaan. Vallat, eksuusia tarkoittaa vaikutusvaltaa, auktoriteettia, voimaa, kykyä, pätevyyttä. Eli siis kun vihollinen tulee lähelle, jos se pääsee lähelle, niin sillä on vaikutusvaltaa meidän lihaamme nähden. Se yrittää herättää sinun lihasi kuolleista, koska sinähän olet kuollut. Ja Herran henki haluaa pitää kuolleena sinun lihasi koko ajan. Jos olet täynnä pyhää henkeä, sinun lihasi on kuollut. Mutta kun vihollinen tulee lähelle, niin se pyrkii herättämään lihan kuolleista niin, että me alkaisimme kapinoimaan Jumalaa vastaan. Meillä ei ole taistelu maailman valtiota vastaan. Maailman valtias kosmokraattor tarkoittaa kaunistuksen, järjestyksen, ihmiskunnan, kaikenlaisen maallisen rikkauden ja maallisten huvien voima. Maallisten huvien voima. Meillä on siis taistelu kosmokraattor, semmoisia demonivoimia vastaan, jotka pyrkii innoittamaan meitä nauttimaan maallisista huvista, maallisesta rikkaudesta, maallisesta kaunistuksesta, maallisesta järjestyksestä. Tämä voi tarkoittaa sitä, kun sä aamulla heräät, niin vihollinen voi siinä kuiskata, että ei sulla ole nyt aikaa rukoilla. Kyllä sä voit sitten rukoilla myöhemminkin. Nouse ylös vaan ja me keittään puuroa ja toimi näin. Ja toinen vaihtoehto on se, että vähän aikaa ensin rukoilee. Se on se oikea järjestys, koska kolossalaiskirja sanoo, että Kristus on kaikessa ensimmäinen. Miltä tämä kuulostaa? Niin. Eli kun mä oivalsin tämän, niin mä tajusin sen, että ei mun tarvii koko aika niin kun keskittyä itseeni. Mä keskityn Kristukseen ja mä tiedän, että jos mulle tulee olotila, että nyt tulee paha olo, nyt tulee väsymys, nyt tulee ahdistus. Mä tiedän, että vihollinen pyrkii pääsemään lähelle. Mä alan vastustamaan perkeleettä, mä alan ylistämään Jeesusta ja vihollinen pakenee. Koska vihollinen yrittää herättää sinun lihasi kuolleista. Mutta sinä olet kuollut. Ja jos olet täynnä pyhää henkeä, sinä olet kuollut. Sano sinne naapurille oikein tuimasti, että pysy kuolleena. Pysy kuolleena. Ja vielä viimeinen dia synnyttämään kaikille pahaa oloa. Ja niin, tunnista ja tunnusta. Yksi äänä puuttuu, mutta älkää antako sen häirittää itseänne. Pieni lukihäiriö. Oletko jo kuollut kurittomille ajatuksille, hallitseville tunteille? Oletko kuollut riitelylle? Oletko kuollut kiireelle, levottomuudelle, kärsimättömyydelle? Oletko kuollut itsekkyydelle, itsekeskeisyydelle? Oletko kuollut välinpitämättömyydelle, laiskuudelle? Oletko kuollut hallitsemattomille haluille eli himoille? Oletko kuollut luonnolliselle ja hengelliselle ylpeydelle? Oletko kuollut kritiikille, vertailulle, valittamiselle, epäkohtien etsimiselle? Oletko kuollut pahan puhumiselle, juorumiselle, panettelemiselle, ivallisuudelle, vahingonilolle? Sosiaalinen media on täynnä tätä tänä päivänä. Ihan täynnä. Ja mä näen ihmisen, joka siellä uskovaksi itsensä väittävän, joka haukkuu muita, niin mä näen, että ei se ole kuollut itsensä. En olekaan, mutta pikkulinnut laulaa. Joo. Että sillä lailla. Joo. Eli jätetään tämä tähän pystyyn, ja mä pyydän kaikkia nousemaan nyt ylös, ja kysyn näin, että tuliko jollekin puheen aikana semmoinen ajatus, että täytyy tässä vähän parannustakin tehdä. Joo.
Viedään Herran eteen kaikki nämä ja Isä, pyydän Jeesuksen nimessä, että tulet kohtaamaan jokaisen täällä olevaa ja aina jokaisen kokea, että puhu Herra mulle lisää, puhu Herra lisää mulle, näytä mulle mitä minun täytyisi tehdä omassa elämässäni juuri nyt, että minä pääsin jälleen kohti suurempaa vapautta, suurempaa iloa, suurempaa rakkautta, suurempaa rauhaa. Kiitos, että tulet väkevästi kohtaamaan jokaista täällä olevaa ja anna jokaisen kokea, että se ilmapiiri minun ympärillä nyt Jeesuksen nimessä, kaikki ahdistus, kaikki painostus saa väistyä Jeesuksen nimessä. Ja me saamme julistaa oman itsemme ylle Jumalan rauhaa ja Jeesuksen veren puhdistavaa voimaa. Kiitos Jeesus, että sinun veressäsi on valtava, vapauttava ja parantava voima. Me ylistämme ja kiitämme sinua, Jeesus, sinun veresi voimasta. Ja me kiitämme siitä, että Herra, tulet kohtaamaan tässä hetkessä jokaista sellaisella vapauttavalla voimalla, että aina jokaisen kokea, että sinun veresi pesee luntakin valkeammaksi juuri nyt. Herra, me ylistämme ja kiitämme veren voimasta. Me kiitämme siitä, että Herra, sä viet meitä kohti koko aika suurempaa vapautta. Herra, auta meitä kuolemaan itsellemme kaikilla niillä elämän osa-alueilla, missä vihollinen pääsee vielä kiusaamaan ja riepottelemaan meitä. Auta meitä kuolemaan itsellemme niin, että henkesi kautta todella viet meitä suureen vapauteen. Mä haluan julistaa tätä Jeesuksen nimessä meidän elämäämme. Halleluja. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Täällä tulee mulle kuva nyt tällä hetkellä. Mä näen, että täällä on joku miespuolinen henkilö. Sinä seisot lapion kanssa ja siinä on sinun edessäsi on toinen miespuolinen henkilö hautautunut hiekkaan. Ainoastaan pää näkyy. Jotenkin Herra haluaa sanoa sulle, että tämä on sinun naapurisi. Tämä on sinun naapurisi. Hän on hautautunut ja se on juoksuhiekkaa. Hän vajoaa pikkuhiljaa. Hänen päänsä on vielä näkyvillä, mutta minä puhun sinulle tulevina päivinä enemmän tästä naapurista, jos sinulla on aikaa kuulla. Ja minä haluan, että sinä vedät hänet ylös tästä hiekasta. Hän on valmis kuuntelemaan minun ääntäni sinun kauttasi. Minä haluan antaa sinulle profetaalisen voitelun niin, että sinä saat voiman vetää tämän henkilön ylös siitä liejusta ja hiekasta, missä hän on. Halleluja. Me ylistämme ja palvomme sinua. Pidä ystävä mielessä kiinnittyneenä Kristukseen koko aika juuri nyt ja keskity siihen, mitä Jumalan henki haluaa juuri sinulle puhua tässä hetkessä. Ollaan hetken aikaa tässä vielä Herra edessä. Annetaan Pyhälle Hengelle mahdollisuus puhutella meitä. Täällä on veli, täällä on joku veli, sulla on eturauhas tulehdus. Mä näen, että eturauhanen on turvannut pivulias Jeesuksen nimessä parantava voima sinun yllesi nyt. Ja puhun sille eturauhaselle, sä kutistut normaaliin koko Jeesuksen nimessä ja tämä vaiva ja tämä kipu lähtee nyt Jeesuksen nimessä. Kiitos terveydestä, Jeesus. Jos tiedonsanat osuu kohdalleen, niin ala heti kiittämään. Ota uskon kautta vastaan. Anna Jumalalle mahdollisuus toimia sinun kohdallasi. Halleluja. Tulee kuva jonkun poskihampaasta, vasen alaleuka. Kiitos, Herra Jeesus, siitä, että sinun nimessäsi on parantava voima. Ja se tulehdus ja se vaiva saa väistyä Jeesuksen nimessä. Herra, sä voit luoda uutta. Me ylistämme ja palvomme sinua. Herra meidän parantajamme, Herra meidän vapauttajamme, halleluja. Kiitos Jeesus, halleluja. Kiitos Jeesus. Sitten mä näen sellaisen kuvan, täällä on miespuolinen henkilö. Sinä olet kumartuneena, polvistuneena jonkun naispuolison puolisen henkilön edessä. Joku naispuolinen henkilö hallitsee sinua epäpyhällä tavalla jollakin elämän osa-alueella. En tulkitse tätä sen enempää, kerro vaan mitä näen. Jos tiedonsanat osuu kohdalleen, niin anna hengen puhua sinulle lisää henkilökohtaisesti, mistä on kysymys. Mutta Herra sanoo näin sinulle. Minä haluan antaa sinulle auktoriteetin ja voiman nousta pystyyn ja ottaa auktoriteettiasema tästä tilanteesta. Tämä on epäpyhä asetelma tällä hetkellä sinun elämässäsi. Me ylistämme ja palvomme sinua, Herra Jeesus, sä olet aivan mahtavaa, Jeesus. Kiitos, Herra, että puhut omillesi juuri nyt. Anna omiesi kokea, että he saa täyttyä Pyhällä Hengellä, he saa vapautua juuri nyt erilaisista häiritsevistä kuormista, erilaisista asioista, mitkä saattaa sitoa, halleluja. Täällä on sisar.
naispuolinen henkilö, sinulla on erittäin huono itsetunto. Ja se johtuu siitä, että sinun äitisi alisti sinua. Sinun äitisi ihan aika erikoisella tavalla painoi sinua alaspäin lapsuudessa. Hän puhui sinulle sanoja, jotka painoivat sinua todella pahasti alaspäin, ja sä et ole vieläkään päässyt siitä kaikesta eroon. Jeesus sanoi sinulle ohjeeksi näin. Hiljenny minun edessäni tulevina päivinä, ja minä tulen nostamaan sinun mieleesi, tietoisuuteesi, muistikuvia menneisyydestä. Muistikuvia menneisyydestä. Ja käsittelen ne. Halleluja. Halleluja. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Jos jollekin on tullut joku profetaalinen kuva, joku ajatus, joku sana, niin annetaan mahdollisuus ja tilaisuus nyt ennen kuin pidetään tauko. Sinä olet kuunnellut lapseni opetusta ja sinä olet itse arvioinut ja ymmärränkö minä tästä sen, mikä minun tulisi ymmärtää. Älä ole huolissasi, minä opetan sinua tulevina päivinä, kun sinä viivit minun edessäni. Amen. Halleluja. Halleluja. Kiitos Jeesus. Vielä, jos saat jonkun ajatuksen, sanan, kuvan, vaikutelman, niin ole rohkea ja herkkä kertomaan. Te saatatte kaikki profetoida toinen toisen jälkeen, että kaikki saisivat opetusta, kaikki saisivat kehotusta, kirjoitti Paavalle korintolaisille. Halleluja. Me vietämme sitten vähän toisen opetuksen jälkeen, opettelemme hiljentymään ja kuuntelemaan vielä tarkemmin, mutta jos ei tule, niin pidetään taukopaikalla.